Mä oon ajatellut näin, mitä tulee kristinuskoon, niin se aina kannattaa kävellä keskellä tietä. Niin me emme tarvitse olla äärimmäis. Ne sanovat välillä, ne ovat äärimmäiskarismaatikkoja ja äärimmäis sitä ja äärimmäis tätä. Miksi me emme tarvitse olla mitään äärimmäis, vaan lähellä Jeesusta keskellä kristinuskon. Tämä on vaan niin kuin, tämä on testi, että te olette hereillä. Niin se kuuluu asiaan. Okei. Niin siksi, kun me julistamme Jumalan sanaa, niin oikeastaan me emme haluaisi sanoa yhtään mitään sellaista, mitä ei ole aikaisemmin sanottu. Siis kautta vuosien, kautta vuosikymmenten, kautta vuosituhanten, niin se mikä on ollut se kantava tie, se voiman tie ja se voiton tie uskoville tai ihmisille kautta aikojen, niin se on se aito evankeliumi. Mutta me emme tahdo toisaalta laittaa taakkoja ihmisen päälle. Me uskomme, että on toinen, joka hoitaa nämä taakkojen antamiset hyvin. Paholainen hän painaa alas. Jeesus on tullut nostamaan ylös. Ja meidän tehtävämme on julistaa voittava elämää, mutta sitten jos me kuuntelemme pinnallisesti, niin se voi välillä kuulostaa siltä, että kaikki on vain niin kuin siellä pilvien yläpuolella vaan, ja meillä ei ole minkäänlaista kontaktia tavallisen ihmisen maailman kanssa. Ja tämä ei ole totta. Me kaikki elämme samassa maailmassa ja meillä on kaikenlaiset haasteet. Me emme aina kertoa kaikesta. Mä voin kyllä kertoa tämän, että yksi asia, mikä liikkuu pian ja minun mielessämme jatkuvasti nyt. Siis myöskin kun me olemme täällä, niin se liikkuu mielessämme, koska sunnuntai-iltana, siis 4 päivää sitten, niin minun vanhempi veljeni tytär, hän on 47-vuotias, hän on naimisissa erään kristillisdemokraattien kansanedustajien kanssa Ruotsissa. Tämän miehen nimi on Mikael Oscarsson. Te näette ehkä, jos te katsotte Ruotsin televisiota, niin hän on aika usein siellä. Hän on hyvin aktiivi, mitä tulee puolustuskysymyksiin ja tällaisiin. Mikael Oscarsson, mutta hänen vaimonsa on siis minun veljeni tytär Petra. Ja Petra hän sai aivoverän vuoto. Hyvin vakava. Niin tässä on ollut muutama kriittistä päivää ja myöskin, että hänellä oli tässä, oliko se tiistai-iltana tai maanantai-iltana saattaa olla, niin hän sai kuumetta. Sen lisäksi niin hänellä oli 41,8 astetta kuumetta ja hän ei ole tajuton, hän on hereillä. Ne nukuttivat häntä aluksi, mutta sitten kun ne huomasivat, että aivot todella pelaavat, mutta hän ei voi sanoa yhtään mitään, hän ei voi liikkua. Ainoa mitä hän voi liikuttaa on silmät, niin hän voi mitä se on, blinkaa. Niin. Ja kun hänelle puhutaan, niin hän voi vastata tällä tavalla. Ja nyt me saimme ilo-uutisen kuitenkin eilen, koska lääkärit olivat eilen huomanneet, että hän pystyi vähän liikuttamaan jotain oikeassa kädessä ja oikeassa jalassa, mutta vain niin, että siinä oli vissiin jotain pientä myöskin vasemmalla. Niin me kiitämme Jumalaa siitä, mutta hän ei vielä voi sanoa yhtään mitään. Ja se oli nimittäin näin, että siinä on joku suoni, joka menee täällä niskasta ylös. Ja siinä on niin ahdas porttikonki, ja siinä on suoni mennyt haljennut jollain tavalla, ja ne eivät pääse sisään fyysisellä vehkeellä sisään, ne eivät pääse, on liian ahdasta, että lääkärit eivät pysty tekemään mitään. Niin se on näin, että se on vain Jeesus, joka voi. Ja jos te haluatte auttaa meitä vähän, niin rukoilkaa. Petra on sen nimi, naisen nimi. Hän on 4 lasta. Nuoren lapsi on 4-vuotias. Ja keskellä elämää, jos sanotaan. Hän on tällainen hyvä, balansseerattu. Hän on kyllä ollut aikaisemminkin nuoruudessa. Hän oli lähetyssaarnaajana
Albaniassa ja kävi kaikenlaisia juttuja läpi, mutta hän on tämmöinen rohkea tyyppi, joka tekee juttuja. Hän muun muassa kertoi, kun hän oli ollut Albaniassa, niin hän tuli johon paikkaan, jossa miliisi, tai oliko se poliisi tai miliisi, mikä se nyt on, niin pysäytti ja vaativat jonkinlaisia niin kuin henkilöstöpapereita, mitä hänellä ei sillä hetkellä ollut. Ja hän ei olisi päässyt eteenpäin. Ja hän näytti kai jotain papereita, mutta siinä puuttui leima. Ja miliisi sanoi, että tässä puuttuu leima, sä et pääse eteenpäin. Hän ajatteli, mitä mä teen, niin hän otti peukalonsa ja veti huuliltaan huulipunaa ja laittoi leiman papereille ja hän hyväksyivät sen leiman. Niin se oli kyllä aika oikein, koska siinä oli hänen oma peukalonsa. Niin joka tapauksessa tämmöisiä juttuja. Mutta sitten hän tuli kotiin ja hän meni naimisiin tämän Oskarsonin kanssa, joka on erittäin hyvä kaveri. Ja nyt on tämä tilanne, niin me uskomme Jeesukseen, että Jeesus tahtoo todella antaa elämän takaisin. Ja antaa hänen. Me olemme nähneet tämmöisiä asioita, mä voin kertoa, ei siksi, että me olemme meidän täytyy ajatella näin, kun me rukoilemme ihmisen puolesta ja Jumala kuulee meitä, niin hän ei koskaan kuule meitä siksi, että me olemme me. Vaan hän kuulee meitä siksi, että hän on hän. Se on hän, joka kuulee. Ja kun me teemme, mitä hän haluaa, että me tekisimme, niin silloin hän kuulee meitä ja vastaa rukouksiin. Mutta välillä se kuuluu, mä voin itse istua välillä ja kuunnella todistuksia, miten ihmisiä ovat rukoilleet jonkun puolesta. Ja kuulostaa melkein siltä, että joo, Jeesus oli vähän hänkin mukana. se ei ole näin, vaan me saamme olla iloisia, että saamme kanavoida ja välittää, mutta me olemme olleet tilanteissa, me olimme TV-ohjelmassa, me emme ole, ehkä parissa ohjelmassa olemme tehneet sen näin, että soittaja on päässyt mukaan lähetykseen. Vähän hankala tehdä tämä TV-ohjelmassa, koska ei kukaan voi nähdä sitä soittajaa kuitenkaan. Mutta soittaja pääsi sisään ohjelmaan ja me seisomme siinä suorassa lähetyksessä ja nainen soittaa ja kertoo, että hänen isänsä on joutunut sairaalaan, teho-osastolle ja verenpaine, jollain tavalla verenpaine oli siis ollut poissa. Ja mä en tiedä, mä en melkein haluaisi sanoa tämän, koska se saattaa olla tämä väärinkäsitin, mutta mä ymmärsin sen, että puoli tunti oli ollut tämä verenpaine niin matalalla, että siinä ei ollut oikeastaan mahdollisuuksia. Ja nyt hän oli koneissa teholla ja lääkärit eivät voineet antaa minkäänlaista lupausta, että tästä ne eivät tienneet yksinkertaisesti, että se luultavasti on kuolema, joka tulee vastaan. Ja tämä nainen, siis tytär, soittaa meille suoraan lähetykseen ja sä voit itse ymmärtää, miten se on. Haloo, jaha, kuka siellä, okei, ja mitä sulla on? Ja hän kertoo tämän asian, ja mitä mä teen silloin? Niin mä sanon, nyt me rukoilemme. Me rukoilemme sun isäsi puolesta. Ja pyysin myöskin ihmisiä maassa, Suomessa, olemaan mukana kokouksessa. Ja rukoilimme Jeesuksen nimessä terveyttä ja voimaa ja elämää sille kaverille. Seuraavana päivänä niin tämä sama nainen soittaa meille kotiin ja kertoo, että tilanne oli kääntynyt. Ja koneet alkoivat huomaamaan, että tässä elämä tuli takaisin ja kesti 10 päivää. 10 päivää ja mies oli ulos sairaalasta jälleen. Oli sanonut, että hän lähtee johon mökille Pohjois-Suomeen. Ja se nainen oli niin iloinen, kun hänellä oli niin huonot välit isänsä kanssa, niin hän oli tosi onnellinen, että isä tuli takaisin. Että hän sai nyt järjestää kaikki nämä asiat. Ja mä kerron tämän asian myöskin mun veljelleni, kun mä soitin eilen ja juttelin vähän, niin mä kerron tämän, että me uskomme, että Jeesus on sama ja Jeesus tahtoo parantaa ja auttaa Petraa. Jeesuksen nimessä me pyydämme jälleen yhdessä näiden ystävien kanssa täällä, että sinä kosketat Petraa, missä hän makaa siellä Uppsalan akadeemisessa sairaalassa. Siunaa ja kosketa, anna elämää. Sinä olet elämän Jumala.
elämän Jumala, elämän lähde. Anna tämä elämä, joka sinulla on ja sinulta tulee, anna sen virrata sisään. Ja myöskin tähän hankalaan paikkaan, johon ei voida mennä sisään instrumentteilla ja tehdä yhtään mitään, mutta sinä tiedät täsmälleen. Sinä olet luonut tämän pään, sinä olet luonut ihmisen kaikki suonet ja kaikki hermot. Sinä tiedät täsmälleen, miten ne pitää toimia, ja me pyydämme sinulta, että sinä suuressa armossasi ja rakkaudessasi kosketat, ja Petra saa elää ja tulla takaisin normaali elämään jälleen. Jeesuksen nimessä. Jeesuksen nimessä. Amen. Amen. Mutta mä luen vähän Jumalan sanaa tässä, ja te saatte kuunnella. En tule puhumaan niin kauan, me olemme myöskin täällä huomenna. Ja tämä oli oikeastaan se, mitä mä äsken ajattelin sanoa. Se on hyvä, että meillä on 2 iltaa, koska yleensä niin me hosumme liikaa. Mä tiedän, että on kollegoja minulle, jotka eivät ollenkaan rukoile ihmisen puolesta ensimmäisessä kokouksessa, ehkä ei toisessakaan, vaan ne antavat aikaa mennä, koska täytyy laittaa uskon pohjaa. Usko tulee Jumalan sanasta, usko tulee Jumalan sanasta, usko tulee Jumalan sanasta, ja kun me kuulemme ja näemme ja annamme vähän aikaa, koska kyllä me kaikki tiedämme tämän, että me emme millään voi ottaa vastaan kaikki, mitä me kuulemme, vaan hyvin paljon me istumme ja ajattelemme muita asioita, ja sitten on juttuja, jotka tulevat, ja se blokkeeraa, niin me monesti emme edes kokouksen jälkeen muistaa sitä, mitä on sanottu. Niin siksi Jumala hän tarvitsee aikaa, ei siksi, että hän olisi hidas, mutta siksi, että me olemme ihmisiä, ja hän puhuu meille ja laittaa pohjaa, ja sitten kun usko alkaa nousemaan elämässämme, se on helpompaa ottaa vastaan. Amen. Niin jos me menemme Efesolaiskirjeeseen, Paavalin kirje Efesolaisille, ja tulen koskettamaan vähän sitä, mitä me huomaamme meidän ohjelmissamme ja ohjelmiemme kautta hyvin usein, ja se on, että Jumalan lapset, siis uskovat ja ei uskovat, totta kai ei uskovat tarvitsee tulla Jeesuksen tykö ja tulla uskoon. Niin me emme pääse sisään Jumalan valtakuntaan eikä taivaaseen vain siksi, että me olemme mukana jossain järjestössä. Niin meillä on tapana sanoa näin, että vaikka me seisomme autotallissa kuinka kauan vaan, niin me emme muutu autoiksi sen johdosta. Mutta se on hyvä seistä autotallissa, jos ollaan auto, jos on auto. Mutta, ja samalla lailla me emme tule kristityksi, vain siksi, että me olemme niin kuin jollain tavalla kytkettyinä järjestöön, vaan uskoon tulo on henkilökohtainen. Minä päätän itse. Se ei aina tarvitse olla niin dramaattinen, mutta se on tämä päätös, Jeesus, minä tahdon ottaa sinua vastaan ja sinä olet minun elämäni Herra. Efesolais 6, ja Paavali sanoo jakeessa 10, ja mitä mä äsken sanoin oli tämä, me huomaamme, että tarvitaan voimaa sisään kristilliseen seurakuntaan. Me olemme niin monta. Mä välillä ajattelen, me olemme ainakin, luultavasti olemme enemmän, mutta on noin 300 000 suomalaista, jotka tunnustavat uskovansa Jeesuksen henkilökohtaisella tasolla, mutta se saattaa olla, että on paljon enemmän, vaikka monet ovat niin ujoja ja eivät oikein tiedä, uskallanko mä sanoa sen. Ja kun me olemme näin monta, niin meidän rukouksemme, kun Jeesus sanoi näin, että mitä 2 tai 3 sopivat keskenään, että ne pyytäisivät tai anoisivat, niin ne saavat sen. Ja me uskomme myöskin, että emme tarvitse olla niin valtavan määrää, jotta koko hengellinen tilanne muuttuu Suomessa. Se on muuten muuttumassa, mutta jotain on pielessä, kun me olemme niin monta ja saamme suhteellisen vähän aikaan. Niin me voisimme saada paljon enemmän. Ja Paavali sanoi näin jakeessa 10, luvussa 6, Efesolaisille, että lopuksi vahvistukaa Herrassa ja hänen väkevässä voimassaan. Vahvistukaa Herrassa ja hänen väkevässä voimassaan. Jos sä pidät sun toinen etusormesi siellä ja avaat myöskin roomalaiskirjeen 12. lukuun. Meillä on tietyllä tavalla rinnakkaiskohta tässä
niin jakeessa 2 sanotaan, älkää mukautuko tämän maailman ajan menoon, vaan muuttukaa mielenne uudistuksen kautta. Muuttukaa mielenne uudistuksen kautta, jotta voisitte tutkia, mikä on Jumalan tahto, mikä on hyvää ja hänen mielensä mukaista ja täydellistä. Eli muuttukaa, ja se on semmoinen kohta, muuttukaa, ja tässä toisessa sanottiin vahvistukaa. Vahvistukaa. Ja me olemme valmiita protestoimaan. Ja se on, Jumala, nyt se lipsahtaa vähän sulle, koska eiköhän pitäisi olla näin, että sinä vahvistat meitä ja sinä muutat meitä. Se on sinä, joka muutat meitä, niin en mä voi muuttaa itteni ja vahvista sinä. Ja hän sanoi, vahvistukaa, muuttukaa mielenne uudistuksen kautta, vahvistukaa Herrassa ja hänen väkevässä voimassansa, niin se näyttää siltä, että hän laittaa vähän vastuuta meidän päällemme. Se ei ole pelkästään tämä, että se mikä tapahtuu, se tapahtuu, koska Jumala jää kuitenkin syypääksi kaikessa mitä ei tapahdu, siksi että me luulemme, että hän on sen takana. Jos mä vahvistun, niin se on hyvä, jos minä en vahvistu, niin hän ajattelee jotain muuta. Mutta hän tahtoo, että me kaikki vahvistumme, hän tahtoo, että me kaikki muutumme positiivisesti, positiivisen suuntaan. Ei uskonnollisiksi roboteiksi, vaan me muutumme ja me jollain tavalla voimme toimia sekä ihmisinä, mutta myöskin olla hyödyksi sekä yhteiskunnassa, ensikädessä omassa elämässämme ja perheessämme, mutta myöskin yhteiskunnassa ja aika laajoilla alueilla. Niin mikä tämä on sitten? Mä uskon, että se, jos me nyt olemme oikeita tässä, niin me sanomme, että kyllä se on Jumalan voima, joka muuttaa meitä. Kyllä se on Jumalan voima, joka muuttaa meitä. Kyllä se on Jumalan voima, joka vahvistaa meitä. Emme voi koskaan tulla sanomaan, että mä tein sen itse, koska me emme tee sitä itse. Mutta hän antaa meille, mä uskon, että se on näin, hän antaa meille materiaalit. Hän antaa meille materiaalit, niin se on vähän niin kuin me sanomme lapsille, me huijamme lapsia totta kai, mutta me sanomme syö, niin että sä kasvat isoksi kuulee. Lapsi uskoo meihin ja syö ja luulee tulevansa isoksi. Mutta totta on, että hän tulee vähän isommaksi, ei sillä hetkellä, mutta hän kasvaa sen kautta, että hän syö. Ja pikkuhiljaa, niin emme enää istu lusikka kädessämme ja syö, tässä tulee isoäidin tai isoisän auto, siis sen talliin, joo. Vaan pikkuhiljaa niin me odotamme, että hän alkaa ymmärtämään tämän, että jos minä syön, niin minä pysyn vahvana, terveenä, jaksan koulussa pikkuhiljaa, niin se olisi aika hassua, jos meidän äitimme tulee mukaan, kun me lähdemme armeijaan 19-vuotiaana tai 20-vuotiaana, ja äiti tulee mukaan ja sanoo, no syö, kuulee Pekka, vaikka saa syödä nyt vähän. Niin katso, se Pelle, hänellä ei ole hauska olla armeijassa sen jälkeen. Me ymmärrämme tämän. Jumala antaa meille eväät, hän antaa meille materiaalit ja minä otan omaa lusikkani käteen ja syön. Tai sitten harjoitan, teen tiettyjä asioita, jotta mä kasvan ja pysyn vahvana. Ja nyt, jos mennään takaisin Efesolaiskirjeeseen 6, jakeessa 18, niin hän sanoo näin, tehkää tämä kaikki alituisessa rukouksessa ja anomisessa rukoillen joka hetki hengessä, sen vuoksi valvokaa kaikessa kestävinä ja rukoilkaa kaikkien pyhien puolesta. Niin hän sanoo, että vahvistukaa ja tehkää tämä tietyllä tavalla, ja tässä puhutaan rukouksesta, alituisesta rukouksesta, jatkuvasta, siis rukous ei ole metodi. Rukous ei ole metodi, vaan rukous on elämäntapa. Niin se ei ole tempaus, kun me syömme.
Se on välillä tempaus, kun me laidumme, mutta se on toinen asia. Mutta muuten me pysymme tietyissä elämäntavoissa, niin meillä on tapana ajatella näin. Me syömme aamiainen. Mä en tiedä kuinka monta aamiaista mä oon syönyt, mutta mä tiedän sen, että mä oon elänyt tähän mennessä ehkä lähellä 25 000 päivää. Jotain sitä luokkaa. Se on helppoa, sä voit mennä nettiin katsomaan, kuinka monta päivää sä oot elänyt. Ja sä tulet myöskin huomaamaan, että ihminen elää ja se on vähän alle 30 000 päivää, niin yleensä niin keskimäärin. Joka tapauksessa, niin jos mä nyt on elänyt 22-23 000 päivää, niin mä oon syönyt melkein yhtä monta aamiaista. Mä en ole syönyt aamiainen joka päivä, on ollut päiviä, jolloin mä en ole syönyt, mutta kyllä mä oon ainakin syönyt 20 000 aamiaista. Ja tämän me ymmärrämme, että jos me teemme näin, ja mä en tiedä kuinka monta kaurapuuroa-annoksia me olemme syöneet. Jos sä tietäisit, onneksi Pia, ei onneksi, kyllä voidaan syödä ilmankin, mutta Pia laittaa hilloa syksyllä ja me syömme melkein joka päivä nyt talvisaikaan, niin me aloitamme päivämme syömällä kaurapuuroa, omenahilloa, maitoa ja kuppi kahvia. Niin se on siinä. Mutta me teemme näin, se on elämäntapa, se ei ole mitään ekstraa, että ajatellaan, nyt täytyy tehdä tämä, koska meillä on haastava päivä ja me matkustamme 500 kilsaa tänään, niin meidän täytyy syödä vähän ekstra. Ei, vaan se on elämäntapa ja sillä tavalla ylläpidämme ja sitten me voimme totta kai välillä joutua säätämään vähän, että me vahvistumme ja pysymme niin kuin myöskin sopivassa koossa. Mutta tehkää tämä kaikki alituisessa rukouksessa ja anomisessa rukoillen joka hetki hengessä. Me tässä lauloimme jonkin verran hengessä äsken, mutta mä uskon, että mä sanon kiitos Jumalalle. Nainen sairaalassa ei oikein pystynyt sanomaan sitä, mitä hän ajatteli, mutta hän sanoi isän ja pojan, mutta mä sanon kiitos Jumalalle pyhästä hengestä. Kiitos Jumalalle pyhästä hengestä, joka auttaa meitä, joka opastaa ja auttaa ja myöskin innoittaa ja välillä varoittaa meitä meidän elämässämme, jotta me voimme pysyä vahvoina Kristuksessa, Jeesuksessa ja myöskin kasvaa hänessä. Jos sä katsot Efesolaiset 4, onko se tylsää? Te voitte sanoa, niin mä vaihdan. mä teen luultavasti niin kuin vanhemmat sanovat pikkupojille, että sun täytyy syödä. Okei, mutta 4. luvusta Paavali puhuu näistä apostoleista ja profetoista ja evankelistoista ja pastoreista ja opettajista. Ja hän sanoi näin, että niiden tehtävä on tehdä pyhät valmiiksi. Tehdä pyhät valmiiksi, jakeessa 12. Tehdäkseen pyhät valmiiksi palvelutyöhön Kristuksen ruumiin rakentamiseen. Nyt me olemme Kalajoella. Te saatte auttaa minua. Mä tiedän, että mä en kuule ihan samalla lailla kuin aito suomenkielinen kuulee. Olemmeko Kalajoella tai Kalajoessa tai lähdemme Kalajokeen? Me olemme Kalajoella. Okei, hyvä. Koska ei ole ilmeisesti mitään niin kuin varmaa sääntöä siinä, vaan täytyy sen kuulla vaan. Joka tapauksessa niin me olemme täällä. Ja meidän tehtävämme, siis uskovien tehtävä, on edustaa Kristusta. Totta kai elää Kristuselämää, mutta koko homma ei ole tämä, niin kuin me välillä ajattelemme, että jos minä olen nyt uskova ja pysyn uskovana ja suht kilttinä, niin mä pääsen taivaaseen. Totta kai me olemme matkalla taivaaseen. Se on aivan selvä. Ja mä olen sitä mieltä, että se ei ole niin valtavan vaikeatakaan päästä taivaaseen. Joskus me sanon, että se on niin vaikeata. Mä en usko sitä. Mä uskon, että jos mä pysyn lähellä Jeesusta, jos Jeesus elää minussa ja minä pidän kontaktia, läheinen kontakti päivittäin hänen kansansa, niin kyllä hän auttaa mut eteenpäin, että mä pääsen taivaaseen. Itse hän on taivaassa, mutta jos me ajattelemme, me seuraamme häntä ja hän menee taivasta kohti. Ja jos mä olen lähellä siellä ja sanon, Jeesus, minä olen sinun ja sinä olet minun. Ja me laitamme pois sellaisia asioita, mitä Pyhä Henki näyttää meille, että on laitettava pois. Niin me menemme taivaaseen. Niin totta kai me menemme taivaaseen. Mutta mikä on tämän niin kuin homman nimi?
sillä aikaa, kun me olemme täällä. Ja mä uskon, että meidän homman nimi on edustaa Jeesusta. Raamattu sanoo, että me olemme Kristuksen ruumis. Uskovat ovat Kristuksen ruumis. Niin jäseniä Kristuksen ruumiissa, niin oikeammin sanottuna ainoa Jeesus, mitä kalajokelaiset voivat nähdä, on uskovat, jotka elävät ja toimivat täällä päivittäin. Ja sitten joku, joka tulee ja menee, mutta lähinnä ne, jotka ovat täällä, niin me edustamme Jeesusta, heijastamme Jeesusta, me puhumme hänen sanansa, me olemme hänen käsiään. Onko se ajatellut sitä? Me olemme hänen käsiään. Silloin tällöin me sanomme, kun me rukoilemme sairaiden puolesta, niin mä itse hyvin usein suljen silmäni, kun me rukoilemme, mutta se ei ole pakko tehdä. Mutta me välillä, kun me rukoilemme, niin me suljemme meidän silmämme ja sanomme, Jeesus, ojenna kätesi. Ojenna sinä kätesi, Jeesus, ja koske tätä sairasta. Jos mä kuuntelen tarkkaan, niin mä luulen, että mä kuulen hänen sanovan näin, no sinne päin kyllä, mutta ojenna sinä minun käteni. Ojenna sinä minun käteni, koska sinulla on ne kädet, joita minä käytän Kalajoella tällä hetkellä. Eihän Jeesus, tai oletteko nähneet Jeesusta nyt viime aikoina täällä? Niin hän ei ole fyysisesti, hän istuu taivaassa. Raamattu sanoo, hän istuu valtaistuimen oikealla puolella, siis Jumalan oikealla puolella, hän rukoilee meidän puolestamme. Niin se on suuri juttu, että hän rukoilee meidän puolestamme, ajattelee hyviä ajatuksia, hän tahtoo auttaa meitä päivittäin ja jokaisessa haasteellisessa tilanteessa hän tahtoo auttaa meitä, niin se on hyvä. Mutta se osa, mitä näkyy täällä maan päällä, on ne ihmiset, jotka ovat hänen ruumiinsa maan päällä. Me olemme jäseniä Kristuksen ruumiissa ja siksi mä uskon, että kun Jeesus tahtoo laittaa kätensä sairaiden päälle Kalajoella, niin hän käyttää sun kätesi. Ei mun käteni, niin se saa nimenomaan välillä, mutta se ei ole mikään pakkopaita tämä, mutta hänellä on jalkoja, hänellä on suu, hänellä on silmiä, hänellä on korvia, hän on ihmisiä varten. Ja yksi asia, mikä voisi olla hyvä meille huomata, on, että Jeesus hän viihtyy hyvin tavallisen ihmisten kanssa. Niin hän ei istunut pelkästään niin kuin uskonnollisten kanssa ja iltatietä, vaan hän ne olivat pahalla päällä, nämä kirjanoppineet ja papit siihen aikaan olivat pahalla päällä, että Jeesus istuu syntisten kanssa, hän istuu, syö ja juo. Nyt ei Jeesus juonut itsensä humalaa, mutta hän istuu ja syö ja juo, hän on väärässä seurassa kuulee. Hänen pitäisi olla meidän parissamme tässä, niin että me saamme pitää häntä. Ja näin me monta kertaa uskovina teemme, että ei kukaan tiedä, missä Jeesus kulkee. Mutta Jeesus tahtoo auttaa meitä, me vahvistumme, me kasvamme ja me edustamme ja se teemme sen luonnollisella, hyvällä tavalla. Niin muista tämä nyt, että sinä olet edustaja. Halleluja. Hyvä edustaja. Ja myöskin iloinen edustaja. Se on hyvä olla iloinen edustaja. Me kuulimme tässä nyt matkan aikana Tampereella, kun me olimme siellä, niin eräs nainen siellä, hän kertoi, että hän oli keskustelupuhelimessa jonkun toisen, siis ystävänsä kanssa. Tämä ystävä oli kertonut, että kävin tietyssä kokouksessa siellä ja siellä, Tesomassa, Tampereen alueella. Ja siellä oli kokous. Ja ne olivat iloisia, nämä ihmiset. Olivat iloisia, siellä saatiin jopa nauraa kokouksessa, hän oli. Ja se mitä hän oli huomannut, että se saarnaaja, joka kävi siellä saarnamassa, että hän ei ollut aito suomalainen, ihan sillä tavalla, että siinä oli vähän niin kuin muita vaikeuksia. Ja Päivi, tämä nainen, josta mä mainitsin, Päivi, hän oli kysynyt, oliko se Håkan ja Pia? Joo, kyllä oli heidän kokouksensa. Mutta se on nyt sivujuttu. Mutta mitä hän huomasi, oli, että saadaan olla iloinen. Ja totta kai se on paha, että me olemme aina niin murheellisia ja negatiivisia ja valitamme ja ai on helppoa ja maailma on niin hankala ja se menee ulospäin. Se menee ulospäin. Se on ihan totta, mutta ei meidän tarvitse huomauttaa sitä. Ja joka kerta, kun me tahdomme puhua Jumalan hyvyydestä, Jumala on hyvä ja maailma on
kuule. Tiedätkö, Jumala tahtoo auttaa meitä. Riippumatta mikä aika on, niin Jumala tahtoo auttaa meitä. Jumala tahtoo auttaa meitä tässä vaikeassa ajassa. Me kuulimme uutisista tänään, sä olet varmasti myöskin kuullut sen, että kun on kysytty nyt suomalaisilta, pelkäävätkö ne Venäjää, niin noin puolet suomalaisista pelkäävät Venäjää. Vähän vähemmän nyt ovat valmiita ottamaan asetta käteen ja puolustamaan meidän maamme, jos ne tietävät etukäteen, mihin suuntaan se kuitenkin menee, niin on vain 71% nyt, jotka ovat puolustusvalmiudessa. Mutta joka tapauksessa niin maailma ei ole niin, se ei ole sama enää. Me emme elä 80-lukua enää. Tämä pyhäkoulun maisema, se on muuttunut, se on vakavampaa, se on rajua tänään. Ja me emme oikein tiedä, milloin, kun me avaamme uutiset, niin me emme tiedä, mitä tulee vastaan. Siinä voi tulla ihan mitä vain. Tiedätkö, se on totta, mutta samanaikaisesti meidän täytyy muistaa tämä, että Jeesus, hän voi hyvin ja hän on varma ja luotettava. Niin nyt mä jatkan vielä pieni hetki tässä. Onko sä pitänyt aikaa? Et ole pitänyt aikaa. Se on muuten yksi pian tehtävistä, että hän pitää aikaa. Ja hän on unohtanut sen, koska silloin tällöin tämä tappava kynä nousee. Kun se nousee ja alkaa nousee, niin silloin mä tiedän, että nyt seuraava on. ei ihan niin rajoa, mutta hän auttaa minua, koska mä tiedän sen, että välillä ei kannata puhua liian kauan. Okei. Hän antoi siis pastoreita ja evankelistoja ja niin eteenpäin, jotta ne auttaisivat pyhät ja pyhät tulisivat valmiiksi palvelutyöhön Kristuksen ruumiin rakentamiseen, kunnes me kaikki saavutamme ykseyden uskossa ja Jumalan pojan tuntemisessa kypsän miehuuden Kristuksen täyteyden täysi-ikäisyyden mitan. Kypsän miehuuden, niin tämä on siis Jumalan suunnitelma meille, että me vahvistuisimme, me kasvamme, me muutumme ja meistä tulee kypsiä. Ja sä muistat ehkä, en vaadi sitä, mutta ehkä muistat, että mä mainitsin, että kun me olemme TV:ssä, me olemme radiossa ja satoja ihmisiä ottavat yhteyttä. Yhden Isä meidän ohjelman aikana, 1,5-tuntinen ohjelma, niin tulee noin 650-800 yhteydenottoa. Me saamme aika paljon soittoja, me saamme sitten sähköposteja ja sitten saamme myöskin sitä, mitä me emme niin mielellään haluaisi, mutta me saamme hyvin paljon tekstiviestejä. Nämä tekstiviestejä, se on niin helppoa laittaa ja kynnys on matala, niin me saamme nämä. Mutta siis yhteensä laskettuna noin 6,5-800. Monet näistä lähettävät meille, siis monet näistä ovat uskovia, on myöskin niitä, jotka eivät ole uskossa ja ottavat Jeesus vastaan, niin me olemme rukoilleet monien puolesta, jotka ovat ottaneet Jeesus vastaan. Mutta monet ovat uskovia ja ne pyytävät esirukousta itsensä puolesta, lastensa puolesta, sukulaisensa puolesta, työtovereiden puolesta. Ja joku näyttää sitä, että on niitä myöskin, joilla ei ole minkälaista rajaa. Me olemme saaneet listoja, Me olemme saaneet listoja, joissa on 80 nimiä. Joku lähettää meille 80 nimiä, niin hän luultavasti kaikki, mitä hän tuntee. Ja se on aika paljon sekin. Laittaa, rukoilkaa Pekan puolesta, Liisan puolesta, Taimin puolesta. Ajattele, olemmeko jotain rukouskonetta vai? Niin. Mitä luulekohan, että tämä on automaattia, painetaan nappulaa vaan. Emme edes tiedä, onko hän laittanut kolikon sisään. Paina nappula, rukoile. Ja tämä kertoo meille jotain on pielessä. Jotain on pielessä. Niin miksi tehdä näin? Ja vielä vakavammin on, kun me ymmärrämme, että nämä listat menevät ei vain meidän ohjelmaamme, vaan ne voivat mennä myöskin muiden ohjelmiin, niin ne koittavat vähän, onko Pialla se voima, onko Huokalla se voima, onko sillä...
älä nyt sano tätä maailmalle, mutta silloin tällöin niin tekisi mieli meille, sitä ei voida tehdä sivistyneessä TV-ohjelmassa, mutta me tekisi mieli meille huutaa heille, hei kuule, sinä joka lähet sen listan meille, rukoile itse! Miksi pyytää meitä rukoilemaan? Tuttaviansa puolesta, se on hänen tehtävänsä. Meillä on riittävän kuitenkin. Mutta miehuus, kasvu puuttuu. Ja tämä on useimpia, mä sanon näin, me voisimme varmasti, ei pelkästään puolittaa nämä rukouspyynnöt, voisimme ehkä saada sisään 25-40% niistä rukouspyynnöistä, mitä me saamme, jos seurakunta, jos uskovat ymmärtäisivät tämän, että me yhdessä olemme kantamassa ja edustamassa Kristusta ja me kasvamme häneen. Tässä lukee näin, tehdäkseen pyhät valmiiksi palvelutyöhön Kristuksen ruumiin rakentamiseen. Ja sitten jakeesta 14, silloin emme enää ole alaikäisiä, jotka ajelehtivat ja ovat kaikkien opintuulten heiteltävinä, ihmisten arpapelissä ja eksytyksen kavalissa juonissa, vaan noudatamme totuutta rakkaudessa ja kaikin tavoin kasvamme häneen. Me kasvamme Jeesukseen, me kasvamme häneen, joka on pää, Kristus. Niin tämä on mun opetukseni tänä iltana. Jumala tahto auttaa meitä ymmärtämään tämän. Meille on annettu eväitä, meille on annettu materiaalia, meillä on kaikki mahdollisuuksia niin, että me emme tarvitse istua ja odottaa, että Herra lähetä jonkun sisään Kalajoelle, joka tulee tänne ja kaikki saavat nähdä ja kuulla Herran sana, vaan me ymmärrämme tämän, että uskovat kantavat ensin ja sitten se on luonnollista myöskin, että missä elämä on, missä tuoreus on, niin siellä on kasvua. Siksi nuoret, terveet perheet, niin siis sillä tavalla, niin ne synnyttävät lapsia ja se on myöskin merkki elävälle seurakunnalle, että me synnytämme uusia lapsia, me otamme vastaan uusia lapsia, me hoidamme uusia lapsia, me vaihdamme vaippoja ja me annamme tuttipulloa ja me hoidamme ja laitamme lämpöfiltti päälle ja saamme heitä mukaan kasvamaan, niin me pääsemme irti siitä stressistä, että me olemme niin vähän ja voi meitä, vaan me sanomme kiitos Jumalalle, hän on meidän kanssamme, hän auttaa meitä, hän tukee meitä, hän vie meidät voittokkaasti eteenpäin ja me olemme niin onnellisia siitä, että me olemme uskossa Jeesukseen, Kristukseen. Halleluja. Me rukoilemme yhdessä tässä. Kiitos Herra Jeesus. Kiitos, että sinulla on hyviä suunnitelmia, hyviä ajatuksia. Sinä olet ajatellut, että me hyvällä tavalla ja edustavalla tavalla toisimme Jeesus kansalle. Ja meillä on sukupolvi myöskin tällä alueella, joka ei ole sillä tavalla kuullut sen enempää. Ne eivät ole nähneet, ne eivät ole kokeneet, ne eivät tiedä, kenestä me puhumme melkein, kun me puhumme sinusta. Mutta Herra Jeesus, me rukoilemme heidän puolestamme totta kai, mutta vielä enemmän meidän puolestamme. Että me ottaisimme vastaan ja alkaisimme käyttämään ne eväät, sinun sanasi, tuoda sisään sinun voimasi sanasi kautta ja myöskin uskoa sen, että mitä sinä olet sanonut ja luvannut, se on totta. Kun sinä sanot, että sinä tahdot, että uskovat, panevat kätensä sairaiden päälle ja tulevat terveeksi, niin sinä tahdot todella, että jokainen täällä, jolla on tietoa tästä, niin hän voi siunata muita ihmisiä ympärillä. Kun me rukoilemme, on niin paljon sairauksia, niin paljon ihmisiä, jotka kärsivät ja eivät tiedä, mitä tästä tulee. Monet pelkäävät, että tästä ehkä ei ole lupausta jatkollekaan, mutta sinä tahdot auttaa niin, että me saamme välittää sinua. Ei meidän omaa kykymme, ei meidän omaa voimamme, vaan sinun rakkautesi, sinun voimasi, ylösnousut Jeesus. Herra Jeesus, on monet myöskin, jotka kaipaavat puhdistusta, pelastusta ja varmuutta siitä, että sinä Jeesus olet Herra heidän elämässänsä. Kiitos, että sinä autat meitä todella
tekemään sen niin, että me emme tarvitse aina niin kuin prässätä ja stressata, vaan me saamme vain yksinkertaisella tavalla rukoilla ihmisen puolesta. Ne tulevat uskoon, elävän uskoon, alkavat seuraamaan sinua, tunnustamaan uskonsa sekä sinun että myöskin ihmisten edessä ja kaikki muuttuu. Niin Herra Jeesus siunaa tämän paikkakunnan, jossa me olemme nyt, Kalajoki. Me emme oikein ehkä tiedä kaikkea, mitä tässä liikkuu kulissien takana tällä alueella, mutta me rukoilemme, että ihmiset, jotka asuvat ja elävät täällä, niin ne saisivat kokea, että tässä on hyviä asioita tapahtumassa. Ei pelkästään ne asiat, jotka kuuluu TV-uutisten ja radio-uutisten kautta, tai mitä sanomalehti välittää, tai se, mikä ehkä liikkuu mielissä hallituksesta ja eduskunnasta ja päättäjistä ja ehkä kunnan päättäjistä myöskin, jotka ovat aivan monien mielestä päin metsää. Mutta Herra Jeesus, sinä tahdot antaa heidän ymmärtää, että jotain hyvää, jotain positiivista. Tässä liikkuu jotain. Tässä on jotain, mikä edustaa tulevaisuutta ja toivoa. Tässä on jotain, mikä elää, ja se on kristillinen usko Jeesukseen. Kiitos Herra Jeesus. Siunaa näitä, ja sinä tunnet meitä nyt, Herra. Anna nämä päivät tänään ja huomenna. Anna ne olla rakennukseksi ja avuksi meille kaikille Jeesuksen kalliissa nimessä. Amen. Amen. Niin jos me voimme tehdä näin, ystävät, että me laulamme vielä jonkun laulun, mutta jos me voimme tehdä näin, että jos et voi millään olla mukana huomenna ja tahdot, että me rukoilemme sun puolesi kanssa tänään, niin totta kai me teemme sen. Mutta jos voit tehdä sellainen voimateko, että sä tulet huomennakin, niin tulee, niin me saamme jatkaa ja jakaa Jumalan sanaa, ja se on paljon helpompaa rukoilla ja kokea, että Jumala koskettaa meitä. Tahto myöskin hän tuntee meidän tilanteemme ja tahtoo todella muuttaa meidän elämämme.